Joo, niin tullaan sitten paikallisessa. Näin tämmöisen avaimen. Puhutaan unboxingista. Tilasin justiinsa, että kuinka Suomessa on niin hemmetin kalliita kaikki. Tilasin Puolasta justiinsa. Ei kestänyt viikkoa, kun tuli boksi. Prätkän tilasin pensahana. No nyt on ihan turha vittuilla enää, tosiaan niinku kelit meni ohitteet ja niitä poliisit tarvii peilejä ja kaiken maailman ja mitä täältä löytyy sitten turhaa, mutta miten nämä maksas oikeesti Suomessa? Noin, oli pensahana. Maksaa Suomessa 20. Tää oli 7 €. Täältä löytyy, molemmin puolin pitäisi löytyä peilit sitten, millähän tää helvetillä saa. Tää on mielenkiintoista unboxingia. Löytyy. Kato, ne on hienosti pakattukin vielä kuplamuovia. Molemmin puolen peilit. 7 € pari. Suomessa tää setti olisi maksanut noin 65 €. Mitäs näin? Tilataanko Puolasta? gmoto.pl. Gracias.